Hei patirallaa kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan Nuu Superlogi uuteosta. Tällä kertaa seurassani ei ole Apetsi ja Kikis, vaan Apetsi ja Skelebät. Mikäli olette katselleet mun ikivanha Larenolla 3-kanavaa, niin siellä on semmonen vuosittainen perinne törmätä pingviinin jäämaailmassa. Ei vaan siis sitä Skelebät. Se oli päivittäin. Se oli tosiaan päivittäin. Kumpi mä oon? Mä en tiedä kumpi sä oot, mutta tosiaan Skelebät on... Joo, pomppikaa pingviiniä päälle. Älä opet sinä ikinä tehnyt ääniä, jos sopii. No eli mun tuot ääni. Joo. Tällä kertaa te ette edes kuolleet molemmat. Tää. Te saatte muuten puhua ihan reippaasti tähän mikrofoniin. Tää ei välttämättä. Mä voin niinku siirtää tätä vielä tässä hyvin videon kuvauksen alun jälkeen. Nyt se ehkä näkyy myös tuonne kameraan, mutta ei se haittaa. Joo, me saatiin tuommoinen pähkyläpuku tuolta. Joo. Mutta joo, tosiaan Skelebät, haluatko aavistuksen verran kertoa itsellesi, että kuka olet, etteivät nämä ole aivan äimänkäken, että kuka ihme täällä on paikalla? Mä oon vakio vieras Tare 03 kanavalla olin. Siis, se on kyllä ihan oikeasti totta. Aina joka kesä oot ollut Mario Partia pelaamassa. Tasaisin väliajoin. Tasaisin väliajoin olen ollut. Apetsin terkkuja, joo. Jep, Apetsin terkkuja. Jotain videopelejä. Kyllä. Tämmönen tuikitavallinen, ehkä vähän tylsä tyyppi. Joo, no ei ole kyllä tylsä tyyppi. Eikä tuikitavallinen. No sekin on kyllä ehkä myös totta, mutta joo. Tosiaan meillä on kaksi. Hyvin kajahtanut, sopii jopa. Joo, sopii jopa. Että siis niinku, ei tosiaan eroa mitenkään, mutta meillä on kaksi pinkkipäätä täällä paikalla. Jos mä en ois, ja ei ollut kaukana, että täällä olisi 3 pinkkipäätä paikalla. Jos mä en ois soittanut mun vanhemmille siitä, että värjäänkö mä hiukset pinkiksi, niin mulla olisi nyt pinkit hiukset. Mutta joo, sä heilutat, kumpi sä oot muuta Skelebät? Ai sä oot selvästi tuo. Ja tosiaan näistä Wii-ohjaamista sullekin vielä, joista me puhuttiin. Ai pahusten peräröyri. En minäkään. Oottakaa tuolla Starkoon, älkää menkö vielä. Takaisin päin. Sä saatte nyt. Nyt sä saatte jääkukan siitä itelles. Mä menetin omani just. Menetit vai lol? Mäkin kyllä kävelin suoraan päin jää. Hei, tuolla on Starkooni kanssa, älkää menkö vielä. Yritetään kerää kaikki mahdolliset salaisuudet, niin ei tarvitse tulla näihin tasoihin enää ikinä uudestaan. Joo. Mutta tosiaan siellä. Eikö sä nähnyt tuota putkia? Niin. Ainoa asia, johon menis kiinnitin huomiota tässä kohdassa. Joo, täällä on tosiaan tällainen salainen patsas. Mennään alas. Se on täällä alhaalla. Se pitää painaa, jos sulla on tää josini tänne alaspäin. Mä en kanskaan aluksi tiedä. Oi, näillä voi vetää näitä. Oi, näillähän pääsee vikkelää veden alla. Mä oon unohtanut täysin. Siitä on pitkä aika, kun mä oon pelannut näillä tuodeilla. Joo, vanhoissa. Marioissa on kanssa. En oo varmaan. Mistä ihmeen Marjossa semmonen on? Tyylin kaikissa niissä vanhoissa. Mario Makerin kaikissa. Ai jaa, siis mä en ikinä oo kuullut. Kuka noita kuplia tekee? Minä, kun mä heilutan joo, tosiaan nää Yoshit pystyy, kun heiluttaa ohjainta, niin... Onko Skelebät pelannut Mario Makeria? On, ja kakkonen. Joo, mulla itseasiassa on itelläkin Mario Maker 2. En ole pelannut, saatika striimannut. Kovin paljon ainakaan. Ajan mennään. Hei, mä heitin mun Yoshi menemään. Pitäkää yksi kaveri vähintään se Yoshi. Tää olikin vaikeampi, kun mä kuulen. Siis mua alkoi kanssa. Hei, meillä loppuu muuten aika 15 sekuntia. Mä olen, että näissä tasoissa on vain rajattu määrä aikaa käytössä. Kannattaa tosiaan, joo, kyllä te osaatte Mario-pelejä pelata, mutta joo, onko Skelebätille tää Luigi uututtu peli mistään muodossa? Mä mietin, eikö se tullut Switchille kans? Joo, itse asiassa Mario U Deluxe on tullut, josta on sekä tämä että Mario U. Joo, niin mä hommasin sen, mutta en hommasin Mario Maker. Joo, siis mä oon pari kertaa striimannut Mario Maker 2. Onko se Apesi pelannut Mario Maker 2? Pelasin mä silloin, kun se tuli. Eikö niin, sullakin on se peli? Mulla on se. Sekin pitäis se pelata online jossain välissä, nettikin ehkä. Se on aivan roskaa. Se Nintendo netti ei toimi. Ootteko te nähneet niitä pelivideoita noista tästä hitsiin, mikä tää on Mario Maker 2 online-peleistä? Joo. Ne on jo siis aivan naurastavia. Hei, mä pelaan Smashia. Smash sentään toimii. Joo. Tossa on tämmönen suihku alaspäin. Joo. Niin, just. Eikö sä sitäkään hoksanut? Hyvä Apetti, sä niinku melkein katot, mitä täällä tapahtuu. Sitten mäkin luulin, että se oli ylöspäin, niin mä olin ihan... Laitan, että se on vaan joku koriste. Joo, ei, kyllä se ihan tekee. Näitä... Älä kuole. Ei, en kuole, mutta siis mikähän näiden mustekalojen nimi? Näillä on joku ihan oikea. Näin ei taida olla mustekaloja. Näin ei tosiaan taida millään muotoa olla mustekaloja, mutta siis nämä mitä nämä on, pallokaloja? Ei, ne on merisiilejä. Merisiilejä. Mikä on merisiili? Mitä? Sea hedgehog. Ettekö ole nähneet merisiiliä? En ole nähnyt, ainakaan en muista nähneeni. Piikikäs jäbä. Se on hyvä, se on semmonen piikikäs jäbä. Se on semmosia, voi hitsi.
Mä oikeasti menin kuolemaan tuonne, joku täytyy... Oi hyvänen aika teidän kanssa, tää sienipitsi ei kyllä näitä koskaan vanhenevan. Tuli se jonkun ikivanan Monopoly-striimin jälkeen. Tästä pienistä kaikki tykkää, siihen sitä voi voi. Toti on tosiaan, hei viime jaksoa oli tullut hirveän paljon kommentteja, mutta arvatkaapa onko mulla puhelinta, niin mä en voi lukea niitä. Joten ei lueta kommentteja tässä jaksossa. Siinä oli kuitenkin tullut, muistaakseni, valitteluja siitä, että tää läpipelu on pitänyt liian pitkän tauon. Mutta hei, nyt ei tullut... Nyt on lyhyt tauko. Niin, nyt ei tullut vain ne... kaksi viikkoa. Niin, nyt ei tullut edes 2 kuukauden taukoa, niin kuin, anteeksi, 4 kuukauden taukoa niin kuin viimeksi. Joten tämä on niin kuin selkeä edistystä. Lara ei ole vielä muuttanut pois kotoa, kuten viime jaksossa sanottiin, että tämä pelailu olisi tarkoitus mennä läpi ennen kuin minä muutan pois kotoa. Vielä on aikaa. Joo, mutta hei, kertokaa nyt, kun kaikkia kiinnostaa ne pinkit hiukset, että mikä niiden salaisuus on, mistä tämä kaikki lähti ja miten tämä nyt tapahtui? Me pyöräiltiin kohti Korkalovaaraa, se on vähän niin kuin Hervanta. Hervanta. Siis se on Rovaniemen Hervanta. Joo, muistakaa tämä tärkeä juttu. Joo, me pyöräiltiin sinne ja sitten Abertselle, että hei, voisi väriä hiukset. Ai just kuolin niin. Joo. Ja sit se vähän niinku eteni. Mä pompin tän mieluummin ylös, koska täällä voi olla salaisia one-appeja. Ei one-appeja, vaan tähti. Eli tähtikolikko posvenska. Miksei Aavo sit takas? Sulla ei oo noita... Niin, sulla ei oo elämiä. Älä töki mua ylös! Ei mitään hankkia mulle elämä. Jos me saadaan 100 kolikkoa, niin me saadaan Apetsikin tänne takaisin. Elämän arvo on 100. Nyt ei tosi vaan kovin vahvasti nää. Tästä kannattaa mennä yksi tyyppi kerrallaan. Oi pahusten perärööri. Tuo oli ihan täysin oma mukani. Täysin oma mukani. Joo. Ei, mä en oo tottunut tähän ohjaimeen. Joo, sehän se. Ei, mä oon ihan ok Mario-pelissä, jos on vaan tatti käytössä. Siis mä en pysty pelaamaan millään muulla kuin poikittain sillä Wii-ohjaimella. Nää on ihan paras asia ikinä. Ei oo. On siis, miten joku voi pelata tätä peliä muuten kuin poikittaisella Wii-ohjaimella? Se on aivan niin kuin häpeällistä. Ootko kuullut Nintendo DS:stä? No niin. Nyt olin minä, joka menetti kaiken, että eipä mitään. Tulkaa sillä propellipuulla, koska täällä on tuota... Mut tallotaan koko ajan, niin sitten tipun alas ja kuolen. Tästä täytyy olla nopea. Tää luikin uu on vähän semmonen, että tässä niinku jää koko ajan joku jälkeen. Sä et pysty luoltaan kun sä pyörit ton. Joo, et pysty. Se on hyvin typerä systeemi. Ja tosiaan A:sta pääsee tommoseen kuplaan. Mä luulin, että toi on seinä. Tää peli on vähän semmonen, että tää vaatii todella kovaa huutamista ja hyvää keskittymiskykyä. Musta tuntuu, että kumpaakaan. Tai no toista löytyy. Huutamista kyllä löytyy. Joo, huutamista löytyy. Paljonkin huutamista. Ei, me kuollaan samaan kohtaan. Ei kuolla, mä ottelen tässä. Nyt Apetsi pysyy tässä. Mä taidan jäädä tähän, niin sä et voi kuolla ensi kerralla. No niin, nyt sä jäät ottamaan tähän. Hei! Ja nyt sä voit tulla kuplalla tänne. Tavallaan mä pöllin tuon sienen tuosta. Katoppa sä sitä toista seinää kuin minä. Eipä katota. Mut itse hei, ei mitään. Tuolla on tuolla olis. Pysyppä sinä siinä. Tarvitaan siitä sieniä. Siitä ei päässyt läpi. No joo, tää on ehkä ihan hyvä tehdä sillä tavalla, että odotellaan molemmat. Mistä toi pyörii? Sä heilautat sun viivokkeita. Joo, mä en vaan pysty tohon. Näin. Kun sä oot tarpeeksi viillä. Et, siis meillä on, äläpä mekkään pieni. Mä oon pelannut paljon Wii-ammattilaisia. Me ollaan aivan ehdottomia Wii-ammattilaisia. Me ollaan niinku pelattu niin paljon näitä pelejä. Joo. Tää on toinen kerta, kun me tehdään Luigin co-oppi. Mä tajusin, että taitaa olla... Tästä läpipelun nimi on Luigi UK with Apetsia Kekis. Kekis on mulla kahdessa jaksossa. Eikä ole ollut kahdessa. Eikö onko ollut kahdessa? On ollut. On se. Se on ollut puolista jaksoista mukana. Tai Skelepät korvas Kekiksen tällä kertaa. Joo. Pitääkö se on muuten sanoa Skelepätiksi? Ihan se jo. Joo. Se sieni vaan oli silleen, moi en tulekaan. mä ajattelin, että mä olin ottamassa puhelinta, tai se mulla kasaa parittua, ja siltä varalta, että Wii-ohjaimista olisi parista loppuun. Luetaanpa näitä kommentteja. Joo, luetaanpa näitä kommentteja. Long life power. Elämän voima. Ilmasta mainosta vartalle. Joo, siis vartaparistot kestävät pidempään. Rakastan vartaparistot. Ei ole Deutschland. Ei ollutkaan Deutschland. Germany.
Germany. Deutschland. Deutschland. Onko se Saksa? Joo. Tarkoittaa Saksaa. No mä jotenkin arvelinkin, että se tarkoittaa Saksaa. Ei kun se tarkoittaa ilmiselvästi Suomea. Tarkoittaa onko pakko ottaa aina niin? No siis, et oo ainoa, joka niitä tarvitsee. Niin tuota, se on se keskimmäinen putki, johon sun pitää varmaan mennä. Nyt kansii muuten sitten odottaa, että me päästään pois Googlesta. Itse asiassa ei ole. Mä en muistanut, että tää taso on tämä, mutta voi että mä vihaan niitä Wii-ohjaimia. Meillä on kans niinku 4 jaksoa mennyt ja meillä on vieläkään saatu niitä Wii-ohjaita ääniä pois päältä. Ei kukaan halua niitä pois. Aijaa, mä mahtavat. Okei, siis mä oon ite ollut kovasti sitä mieltä, että ne otetaan niinku samalla. Hei! Samalla tekstillä kuin Härmy. Nyt kannattaa ottaa ne tulikukkelit siitä. Niin ei kuole. Ei, mitä? Jetsi, tässä on melkein ehkä helpompi kai uuden pedessä. Ainakin jonkun matkaa. Toki silloin, hei, tuolla on 3 Starcoinikin. Nyt kyllä tähän tasoon ei halua enää myöskään ikinä uudestaan. Ei sillä, että näihin muihinkaan kovin mieluusti oltaisi tulosta, niin tuota. Nyt kannattaa kerätä kaikki tarvittava. Meillä ei muuten salauloskäynti keräämättä, mutta ei se haittaa. Se on sitten backtrack-jakson hommia. Ai siellä olisi nyt ollut one-uppi. Aivan puhdas vasta. Ottakaa nyt hetki, mä otan niin. Tästä täytyy juosta, sä et kerkeä maaliin. Ai kerkeä. Tää on kiirettä. On. Siis tässä on vaan 100 sekuntia aikaa tasoissa, siis sen takia tää onkin paras ruusukarvarokrossi. Tottomuun, tässä oli 52 sekuntia aikaa kai. siitä ei puhuta, mutta noin niinku yleisesti ottaen tässä on vain 100 sekuntia. Mutta siis mä tykkään paljon enemmän siitä, että tää peli on tämmönen kunnon nopea tempo, niin kuin että tää olisi hirveän hidas. Joo, mä tykkään Mario-peleistä vaan silloin, kun nopea tempo. Joo. Siis kun näin ei toimi, jos sä et juokse näitä tasoja läpi. On joo, siis vaan jäskään. Mario-pelit ei oo hauskeja silloin. Ei, mä muuten taas siirsin vähän mikrofonia, mutta siis, ja se just sen takia niin kun Mario-pelit onkin speedrunaamiseen tosi hyviä. Joo. Mun ei olisi ehkä pitänyt törmätä noihin halpoihin, noin kuin cheap. No ei, seis. Älkää kaikki kuulko, ai me saadaan tähden. Nyt te voitte sitten käydä, nyt sä voit vaan tosiaan se tippi, miten tähti toimii. Musta tuntuu, että me ei tulla. Hei, sun pitää ottaa meidät kiinni. Joo, se on... Paina nappia! Heilauta! Aijaa, me saatiin ne jo. Siis jos sä oot toisen lähellä tähän kanssa ja heilautat, otat kantoon, niin toinenkin saa sen tähän. Aa. Ja niitä vois periaatteessa kai stäkkää loputtomasti pitää, sillä tavalla. Pitääks sun painaa ykköstä ja... Joo, ykköstä pohjaa ja heilauttaa, niin se ottaa kiinni. Siis ykkönen kannattaa pitää niinku aina painettuna tässä pelissä. Mä pelaan, aina kun mä pelaan Wii-ohjelmilla, mulla on niin sillä tavalla, mulla on aina toinen sormi niinku tossa ykköspainikilla, että mulla on niinku tällä osalla painon. Tosi jotkut pelaa Wii-ohjelmilla jotenkin, niillä on niinku peukalo tossa kakkospainikilla, mutta mä en pysty pelaamaan sille. Siis mulla on ihanasti haava niinku tossa peukalossa. Ai kamala! Kohtaan, niin se pitää painaa ykköstä koko ajan. Tää on muuten ikävä taso, mutta meillä on, ei oo kuplakajauttimet vaan pallomasit. Niin tuota, me voidaan... Mulla ei oo pallomasia. Se on siitäkin huonompi homma. Sä voit käydä hakeen äärmyyn. Ootapa. Ei, en odota. Siis odotan vaan tuon. Mä olisin tarvittu, että tarvittaisi kovaa. Ei nähtävästi tarvittukaan. Joo, ei haita sitä vielä, ei mitään kirjoita. Tässä voi seisoa loputtomasti. Mutta nää pitää ottaa nopeasti nää red coinit. Siellä on. Oi, luuki. Oliko luuki siellä? Oli. Joo. Sä voit tuota, ne on vaan semmosia niinku bongattavia nähtävyyksiä. Vähän niinku luuki siellä portossa. Aa, sä voit syödä noita Joo, siis sä voit syödä tyylin kaiken tuolla pallomasilla. Lare just vaan tappoi, mut sillä sen kilpikonna ei sillä. Kuplamasi. Olisiko uusi nimi näille? Kuplamasi. Ammut esiin. Kukaan ei oo vielä saanut konstitutiusedia tässä jaksossa. Aa, toi vesi. Ollaan. Mä ja Otto ollaan molemmat. Ai, ootteko? Joo, ei kukaan ei selvästi ole vielä. Ootetaanpa, mä ehkä pikkusen itaammin täältä. Mutta jo kuplamasin. Monta kertaa pitää kuolla. Ja sitten niistä continuous edestä. Tuu pääkkiä tänne, niin mä kirkeän. Ai se, mitä mä en saa kuva. Mä hyvänen aika. Mutta joo, hei, mitäs Apetsi oot mieltä mun kamerasta? Mä tosiaan nyt, siis mä en oo tästä kerran vielä videolla puhua, mutta mä ostin vihdoinkin uuden kameran. Enää ei oo sitä Canon EOS 650D:tä. Se oli huono ei kamera. A6400. Paljon parempi kuvanlaatu. On jo 60 fps. Se on kyllä niinku 60 fps videokuva on facecamia enemmän. No joo. Mitä tää continuous 4 tarkoittaa? Jos sulla menee elämät nollaan, niin sä saat continuous userin. Sitten kilpaillaan siitä, että kuka saa niitä vähiten. Minulla on 0. En ole käynyt salaa farmaamassa itselleni one uppeja. No siis siinä, kun mä oon pelannut tämän pelin 2 kertaa alusta, niin joo, olen käynyt, mutta noin niinku muuten en ole.
Koska tällä läpipelulla on skeletonin tiiri. Tällä on ollut tosi niinku onneton kohta. Hei, pingviini puku! Sieniä! Kumpikaan noista ei ollut se onneton kohtalo. Tosiaan, ja näitä täytyy, sun pitää koko ajan pitää pohjassa tuota ykköstä. Mitä heittää mun palloma sinne? Sä pääsit ykkösestä irti. Jep. Aa. Älkääkä ajatelko please väärin tuota. Anteeksi. Anteeksi. Voi. Anteeksi. Ja sit tää on tosiaan, tää on oikeas huvittavaa, koska kelepät tuli niinku käymään lomalla täällä tuota Rovaniemellä. Niin eka asia, jota se tekee, niin apetsi hommaa sen töihin. Nää on vaan niinku ollut ripareilla täällä. Tai riparilla. Joo. Ei! Silleen niinku, hei, hyvää lomaa sullekin. Tässä olisi töitä. Toivottavasti kelpaa. Saitte paikan. Joo. Eli tosiaan pidä ykköstä vaan koko ajan pohjassa, niin se ei heitä tuota... Mä irroin vahingossa, mä en ole ihan tottunut. Joo, siis okei, okay, se vaatii jonkun verran, että sitä niinku pystyy. Miten te saatte joka tasossa jompikumpi konsumi? Ei, mä oon ihan just. Miten tän näin? Epämäärä. Tää on muuten varmaan ensimmäinen video, jossa meikän täytyy noita... puhe ääniä pikkusen laskea. Ootapa, haetaan tuolta toi. Joo, mä... Oi, otetaan se. Nyt ihan sama, meillä meni jos mennään. Ääi! Mä oon nopea. Elo hopea, hehe. En aivan päässä. No, se on nopea, ei tänä vuonna rouheen nopea. Mistä sekin sanonta tulee nopea kuin, että se rimmaa joo, mutta... Is Quicksilver, niin... Se on englanniksi Quicksilver. Niin onkin. Päästäis Quicksilver. Ja koska se valuu nopeasti. Valuuko se nopeasti? Niin, muuten valuu. Joo, se ei tarttu asioita. Niin kuin mä ajattelin, niin. Että ei se nyt ole mitään järkeä, että se olisi Quicksilver, jos se on sitä hirveän hidalta. Joo, se käy järkeen. Joo. Se valuu nopeammin kuin vesi. Se ei tartu niin käteen. Eikö se ole sitä aika... ei jää niin kuin joo. Mitään. Eikö se ole aika tuhoisaa ihmisiä, jos sitä vaikka syö? Joo, on. Se on raskas metalli. Joo, no näin mä vähän arvenkin. Ei siis ei ole kokemusta elohopean syömisestä. Mutsit on raskas. Mutsit on raskas metalli, ei raskas. Teitä ihan väärin, Aapo. Se pitäis olla se koko juttu. Joo, mutsit on juurikin näin. Hei, ottakaa oppia Larelta, Apetsilta ja Skelepätiltä. Mitä mä teen tän ohikärmen kanssa? Älä osu siihen. Mutta on blokattu tänne, ei! Miks me otettiin vesitasolle? Älkää menkö ylöspäin! Älkää menkö ylöspäin! Nyt on sun on vaan kärsittävä. Miksi te lähditte karkuun sinne ylöspäin? No siksi kun aite ei ollut vielä kuollut. Joo, ei. Ne ei kuole, vaikka ne putoaa. Joo. Tämä tuli yllä. Miten me muuten... tämä pystyi kiertämään, no niin hyvä. Menkääpä sitä kautta. Mä en tiennyt... Et yppän. Yksi ylös. Et ypp. Seuraaks noi... mä en tiedä, mutta menkää siihen putkeen, niin kuin oiskin jonin päästä. Mene sinne, mä en sano, että aja sinne, niin, mutta he pysty ajamaan. Ajaa! Ei saa tätä. Ei saa. Sinne olisi pitänyt mennä toista reittiä. Ja sitten siis... Tää oli hirveä. Tää niinku menee kuntoilusta, tän Luigi-uun pelaaminen. No ei! Tätä mä meinän, että tässä on oltava nopea. Mä en jättämään vauhtia, että mä oon siis mulla on hiki. Tää ei oo hiki, mutta... Tää on raskas homma. On. Siis, mutta nyt ei oo sentään 30 astetta lämmintä, niinku yleensä, kun ollaan kuvattu. Täällä on aika viileä. On siis, täällä on oikeesti... Jotain, mä en kuulu... Tunneittain kiitoksia avustanne! Tunneittain kiitoksia. Hei, meillä on jo muuta... Tulisikohan näbit jossain, kun mä tahan taas mennä sekoilemaan niitä näbit-tasoja tässä niinku viimeksi. No se on sitten ensi jakson puuhia, jos ei vielä tuu näbittiä tässä. Mun on dementia. Muista, mitä tapahtui viime... Tapahtunut taksissa. Eikö se ole tapahtunut aiemmin? Se Lego Ninjagon ääni. Tapahtunut aiemmin. Voi Karmako. Garmadon on palannut. Tää on muuten, tässä pitää juosta nopea tai toi iso bullet vielä tappaa meidät. Tajusin sen. Mitä mä just... Näettekö te nää mun skillit vai että mä just epäonnistuin ihan totaan? Laitat altois päässä. Ois heti sanonut. Mä menin sieltä äsken. Älä kiire ihan liian lujaa, kun mä kuolaan. Kiire kuin tuulinapakymppi. Napakymppi. Kuka hittosen hevosen muuten on nimen napakymppi? Mä oon aina miettinyt. Eikö se ollut kanssa joku TV? Ai noin räjä. Joo, no, ja sitten ne mun mielestä myös seuraa. Joo, koska ne on punaisia. Ei. Joo, punaiset seuraa. Joo, näin. Antakaa sen törmätä. Tai itse asiassa älkääpä antako. Tää on jaa, tehkää mitä haluatte. Me voidaan jättää Apetsi kuolemaan tuonne, niin... Ai sä... Okei, ei oteta tuota. Tuo voidaan hakea myöhemmin. Eikö otetaan nyt se? Ja mä menin putkeen. Mä oottelin. Sori.
Otetaan tuosta äkkiä tuo, niin päästään sitten nopeasti jatkamaan matkaamme. Ennen kuin tuo tulee ja murskaa meidän kurkkutorvemme, en tiedä. Kun murskaa meidän... Oho! Ai, antaapa sen mennä ohi. Tai tosi lisää, että olla vikkelä. Nyt me voidaan vaan... hei, pysykää siinä, älkää menkö ove vielä. Kyky. Ai, voisin saisi. Ottaa teitä kyytiin, mutta näköjään tolleen kyykyssä ei voi ottaa kyytiin. Joo, se ei ihan toiminut. Eihän tää on muuten se Bowser Junior Fight, ei ollut se vielä, se tulee ensi jaksossa vasta. Jaksossa. Mä oon pelannut tän pelin liian monesti, mä tiedän ulkoa mitä tapahtuu. Ja mulla on kans selkeä noinkin voi nähtävästi tehdä. Nyt ei muuten sitten ryssytä tähän bossiin, mikäli kaikille vain passaa. Siis ok. Joo. No okei, tää on helppo. Tässä tulee semmosia vesiputouksia, niin... On hyvä, että mä nostelen, kun... Vesiputouksia alhaalla. Joo. No ne on kyllä enemmän suihkeita kuin... Niin taitaa olla. Sitten tuota, noin on vähän hämyjä välillä, miten tuo toimii, mutta... Eikö selittänytkin taas ihan hirveästi? Ne on aina vähän hämyjä, miten nuo tolleen välillä toimii. Ja minusta suomen kielen opettaja, kyllä, suomen kielen kirjallisuuden professori. Ajatelkaa nyt, kun teidän ammattinimike on suomen kirjallisuuden professori. Suomen kirjoitetun yleiskielen muodon syntaksisten yhdistelmien teidän produktiin. Ja ala-asteella sanottiin, että otsikon täytyy olla kuvaava. Tilkkusen. Kyllä mä tiedän, paljon parempi nimi. Se on otsikoksi hyvä nimi. Joo, niin toi on niinkö sen väitöskirjan nimi. Siis joskus kirjoitan väitöskirjan oikeesti pilkkusäännöt, ja se voisi mennä kaupaksikin. Olisiko jonkun kemian tai, fysiikan joku atomit ja muut? Atomit sun muut vastaavat. Joku vastaava, joo. Mutta hei, tuota, me saatiin siitä yksi maailma kokonaisuudessaan lävitte ilman kaikkia tähtikolikkoja. Itse me ei mennä vielä tuonne, koska se aktivoi meille automaattisesti seuraavan tason. Joten hei, tuota, tässä välissä kiitoksia äärimmäisen paljon kaikille, että olitte seuraajamassa tätä New Super Luigi-U läpipeluujaksoa. Jos tykkäsitte täällä olevista vieraista, niin muistakaa ehdottomasti jättää videolle tykkäys. Pistäkää kanava tilaukseen, niin tehkää kaikki muutkin typerät tarvittavat toimenpiteet. On muuten sinkko, en oikeasti. Toivottavasti sun kumppanissa ei katso tätä videota. Ei haittaa. Mutta joo, tuota, hei, tässä välissä eipä enää sitten vissiin muuta tuleviin videoihin saakka. Mie olin Lauri ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että... Mitä mä sanoin? Heippa day! Moi. Moikka.